Sitten voidaanko tehdä regoli tuohon? Regola sitten. Elikäs? Hieno homma, Remeri. Milläs lailla? Kohta tulee musta. Mä kuvattelen videoa. Elikäs? Tys. I'm sorcery. Teemu, voisiko olla mitenkään mahdollista, että kuvat videoa? Kuuli jotain sellaista juttua vaan. Se on se kriip. Eikö sut repat tarvitsi saatana? Tapat sen tyypin, jotka reppas sen. Erää. Okei. Eikö mä jotain väärin, kun mä tein demokea? Mitä? Jos sanoit, että kerätään one-shotteista letkellä kaikki kuulostakin, niin... Itse enemmän leikitä se one-shot. Voin itse ottaa saman videon. Mitä? Mennään. Onko concentrated effect? Mitä? Element of profilation. No sekin, mutta concentrated effecti voi joskus pitää kans. Ja normaali. Itse niinpä se mitä näkyy, että se oli myös cruelilla. Niin, mutta Teemu näin. Pidä shiftiä päällä. Nyt voi... No niin, Teemu.